oli siinä. Suomen liittymisen Naton on nyt hyväksynyt kaikki jäsenmaiden parlamentit. Näistä viimeisistä vittuttelijoistakin Unkarin ja Turkin parlamentit molemmat ovat nyt viimein virallisesti todenneet, että tervetuloa vaan, ja ratifioineet Suomen NATO-jäsenyyden. Katsotaan vähän, miltä se NATO-laajentuminen on kartalla näyttänyt. Toisen maailmansodan jälkeen Neuvostoliitto on voimissaan ja kylmä sota sen ja Yhdysvaltojen välillä just alkanut. Vuonna 1949 Yhdysvallat, Kanada ja 9 Euroopan maata perustaakin sotilasliitto Naton. Myös Neuvostoliitto ja muut Itäblokin maat pistää pystyyn oman liittonsa, eli Varsovan liiton. Hypätään sitten vuoteen 1991. Ensin hajoaa Varsovan liitto ja sitten loppuvuodesta koko Neuvostoliitto lakkaa olemasta. Niin, ja Saksahan oli yhdistynyt edellisvuonna. Ja vielä Naton nykytilanne plus Suomi, joka nyt sitten liittyy joukkoon. Suomi on Naton 31. jäsenmaa. Ja ennen Suomea edellinen liittyjä on ollut Pohjois-Makedonia vuonna 2020.